seuraavasti. Jeesus syntyi profeetaksi, ylipapiksi ja kuninkaaksi. Eli puhutaan Jeesuksen elämän tehtävästä. Mitä varten Jumala lähetti oman poikansa Jeesuksen Kristuksen maan päälle? Rukoillaan vielä lyhyesti tähän väliin ja sitten käydään tutkimaan Raamatusta Jeesuksen toimenkuvaa. Kuka Jeesus oikein on meidän Herramme ja pelastajanamme? Kiitos rakas Jeesus siitä, että sinun veressäsi on voima tänäkin päivänä. Kiitos siitä, että sinun veresi on puhdistanut meidät, Herra, kaikesta synnistä ja kaikesta vääryydestä ja kaikista hyviä asioiden tekemättä jättämisistä, Herra. Kiitti siitä, että sinä olet, Jeesus, lähettänyt oman pyhähenkesi meidän sydämiin asumaan, Herra. Ja riippumatta meidän tunnetilasta, Herra, ollaanpa tunteellisesti jossain vuoren huipulla tai jossain siellä matala lennossa, Herra, niin kiitos siitä, että sinun henkesi on meissä ja me olemme sinussa ja sinä olet meissä, niin ei voisi enää asiat paremmin ollakaan. Herra, kiitos siitä, että sinun sanasi lupaukset meitä kohtaan pysyvät ja kestävät ja saamme koko elämämme rakentaa sinun sanasi varaa. Kiitos rakas Jeesus siitä, että saamme tässä oikein myös rukoilla oikein, että Jumalan sana voisi meitä ruokkia ja vahvistaa ja virvoittaa oikein, kun me kohta yhdessä Jumalan sanaa käymme tutkimaan. Herra, kiitos siitä, että avaat henkesi kautta sanaas meille ja annat meidän oppia sieltä sellaisia asioita, jotka meille tällä hetkellä on tärkeitä ja ajankohtaisia. Jää siunaamaan meitä, Isä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Jeesuksen tehtävä maan päällä on selkeästi kolmiosainen tehtävä. Jeesus tuli välittämään meille Jumalan sanan. Hän tuli opettamaan meille, millainen taivaan Isä on. Jeesus tuli opettamaan meille Jumalan valtakunnasta, Jumalan kuningaskunnasta. Sen lisäksi, että Jeesus oli profeetta, joka opetti meille Jumalasta ja Jumalan valtakunnasta, kertoi millainen Isä on, Jeesus oli myös ylipappi ja on ylipappi, joka vuodatti verensä meidän kaikkien syntien tähän ristin puulla. Sen lisäksi Jeesus on myös kuningas. Hänen elämän tehtävänsä, hänen tuomionsa syy oli ristille kirjoitettuna hänen päänsä yläpuolelle. Siinä taulussahan luki juutalaisten kuningas. Se oli syy, miksi Jeesus ristiin naulittiin. Fariseukset eivät halunneet Jeesusta omaksi kuninkaakseen, vaan heillä oli yksi kuningas ja se oli keisari, niin kuin he itse hyvin selvästi sanoivat Pilatukselle. Jeesuksen ensimmäinen tulemus maan päälle täytti profeetan ja ylipapin tehtävät, mutta Jeesuksen toinen tulemus maan päälle tulee täyttämään Jeesuksen palvelutehtävän kuninkaallisen puolen aina loppuun saakka. Mitä Raamattu sitten kertoo näistä Jeesuksen tehtävän kuvan eri puolista? Voidaan lähteä liikkeelle ihan tuolta viidennestä Mooseksen kirjasta luvusta 18 ja jakeesta 15. Viides Mooseksen kirja 18 ja 15. Ja tässä tulee nyt aika paljon tällaisia Raamatun jakeita sieltä täältä ympäriinsä. Mä lähetän illalla sitten, kun pääsen tietokoneen ääreen, niin lähetän tämän saarnarunnon kaikille, jonka sähköposti, josta mulla on tiedos, niin saatte sitten jälkikäteen rauhassa näihin vielä paneutua, jos kiinnostusta löytyy. Eli 5. Mooseksen kirja 18:15-19. Herra sinun Jumalasi antaa nousta sinulle profeetan, minun kaltaiseni, sinun kansasi keskeltä, veljesi joukosta. Kuunnelkaa häntä. Juuri tätähän sinä pyysit Herralta sinun Jumalaltasi, kun seurakunta oli koolla Horebilla. Sinä sanoit, en voi enää kuunnella Herran minun Jumalani ääntä, enkä nähdä tätä suurta tulta, pelkään, että kuolen. Silloin Herra sanoi minulle, he ovat puhuneet oikein. Minä annan nousta heille sinun kaltaisesi profeetan heidän veljensä keskuudesta ja panen sanani hänen suuhunsa. Hän puhuu heille kaiken, mitä minä käsken hänen puhua. Ja jokaisen, joka ei kuule minun sanojani, jotka hän puhuu minun nimessäni, minä vaadin tilille. Apostolien teot luvussa 3. jakeissa 18-26 osoittaa, että tämä vanhan testamentin lupaus ja profetia tulevasta profeetasta toteutui nimenomaan Jeesuksen Kristuksen kautta ja hänen elämässään. Siirrytään nyt sinne apostolien tekoihin ja lukuun 3 ja jakeeseen 18. Siellä meille kerrotaan, kuinka tämä kyseinen profetia toteutui Jeesuksen
ensimmäisessä tulemuksessa maan päälle. Apostolit 3.18. Mutta näin Jumala toteutti sen, minkä hän oli ennalta ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla. Hänen voideltuunsa piti kärsiä. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois, ja että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi teille ennalta määrätyn voidellun Jeesuksen. Taivaan oli määrä ottaa hänet luokseen niihin aikoihin asti, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikiajoista asti pyhien profeettojensa suulla. Mooses on sanonut, profeetan minun kaltaiseni on Herra teidän Jumalamme ne herättävä teille veljenne joukosta. Kuulkaa häntä kaikessa, mitä hän teille puhuu. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka ei tätä profeettaa kuule, hävitetään kansasta. Myös kaikki profeetat Samuelista alkaen, järjestään kaikki, ovat puhuneet, ovat ennustaneet näistä päivistä. Te olette profeettojen ja sen liiton lapsia, jonka Jumala teki isienne kanssa sanoessaan Abrahamille. Sinun siemenessäsi siunataan kaikki maan sukukunnat. Ennen kaikkea teitä varten Jumala herätti palvelijansa ja lähetti hänet siunaamaan teitä, kun itse kukin käännytte pois pahuudestanne. Jeesus oli siis sen lisäksi, että hän oli Jumalan poika ja ihmisen poika, hän oli Jumalan lähettämä suuri profeetta, joka täytti tuon Messias-ennustuksen ja profetian jo Mooseksen kirjasta, viidennestä Mooseksen kirjasta. Jae 21 on mun mielestä erittäin toivoa antava ja rohkaiseva myös meille lopun ajan kristityille. Taivaan oli määrä ottaa hänet luokseen niihin aikoihin asti, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikiajoista asti pyhien profeettojensa suulla. Mehän tiedetään se, että Jeesuksen toinen tulemus ja saapuminen toisen kerran maan päälle koittaa eräänä päivänä ja uskomme, että se päivä on erittäin lähellä. Ja sinä päivänä, kun taivas jälleen antaa Jeesuksen takaisin maan päälle, sinä päivänä, kun Jumalan pasuuna soi ja Jeesus laskeutuu maan päälle pyhiensä kanssa, sinä päivänä kaikki asetetaan jälleen kohdalleen. Eikö mahtavaa? Jumala ennalleen asettaa kaiken. Kaikki on sinä päivänä niin kuin alun perin paratiisissa luotu uudeksi. Kaikki on jälleen kohdallaan. Sitä hetkeä me odotamme. Sen lisäksi, että Jeesuksen tehtävä oli tällainen profeetallinen tehtävä, eli hän välitti isän sydämeltä sanoman meille ihmisille, välitti Jumalalta sanan Jumalan kansalle, niin hän on myös Jumalan poika ja ihmisen poika, jota meidän tulee kuulla. Noissa jaksoissa, missä puhutaan Jeesuksen kasteesta, minkä velimattikin tuohon alkuun luki meille, niissä jaksoissa sanotaan, että taivaasta kuului ääni, ja se ääni sanoi, tämä on minun rakas poikani, kuulkaa häntä. Sen lisäksi, että noissa Jeesuksen kastekertomuksissa meille kerrotaan, että isän ääni kuului taivaasta ja tunnusti Jeesukseen, hänen pojakseen. Sen lisäksi myös kirkastusvuorella tapahtui vastaavanlainen tilanne. Jeesus oli muutamien lähimpien opetuslastensa kanssa kirkastusvuorella ennen hänen pääsiäiskärsimyksiään. Ja siellä kirkastusvuorella isä jälleen puhui taivaasta niin, että nuo kolme opetuslasta kuulivat isä äänen. Ja mitä isä jälleen sanoi? Tämä on minun rakas poikani, se valittu, kuulkaa häntä. Eli jos me halutaan oppia tuntemaan taivaan isää, jos me halutaan tietää, mitä isä ajattelee, mitä isä on suunnitellut meidän elämään, meidän tulee kuunnella Jeesusta, meidän todellista profeettaamme. On aika yllättävää, että myös Korani ja islamin usko tunnustaa Jeesuksen profeetaksi. Tietenkään muslimit ei näe, ei Koranikaan näe Jeesusta Jumalan poikana, sillä lailla, miten me nähdään kristittyinä ja miten Jeesus oikeasti on. Mutta hekin näkee ja tunnustaa Jeesuksen kuitenkin profeettana, jonka Jumala on lähettänyt. Ja mä uskon, että Jumala kutsuu meitä kristittyjä rukoilemaan muslimien puolesta, että kun he lukee Korania ja heidän omaa pyhää kirjaansa,
niin he vois siellä, kun he lukee Jeesuksesta, niin Jumalan henki voisi kutsua heitä puoleensa ja vetää heitä oikein puoleensa, niin että he ymmärtää, että tämä Jeesus Kristus, vaikka hän on profeetta, niin hän on paljon enemmän myös. Hän on myös meidän syntiemme sovittaja ja hän on meidän armollinen Jumalan poikamme, joka ainoastaan voi meidät pelastaa. Eilen me käytiin lääkärissä Soile ja Leon kanssa, vietiin meidän Leon poika Lappajärven lääkäriin ja nähtiin siellä näitä turvapaikanhakijoita ja maahanmuuttajia siellä TK:ssa ja sitten ihan ruokakaupassakin. Ja ei me siinä sitten menty mitään niille sen kummemmin juttelemaan, mutta tervehittiin heitä kuitenkin ja vilkutettiin heille ja hymyiltiin. Ja sanottiin suomeksi, että terve ja hei. Ja jotenkin mun sydämeen tuli vaan eilen sellainen valtava ilo. Aivan sellainen yliluonnollinen ilo. Kun me tultiin pois sieltä terveyskeskuksen kauppareissulta, niin mä Soijalle hehkutin vaan automatkalla, että on kyllä Jeesus on kyllä niin mahtava, kun se tuo nämä arabit ja nämä muslimit tänne Suomeen, että kerta kaikkiaan, niitä tulee nyt ihan valtavat määrät uskoon täällä Suomessa. He tulee tänne hengelliseen ilmapiiriin, mitä me ollaan uskovina rukoiltu ja pohjustettu, ja kun he tulee tänne, niin Jeesus vaan vetää heidät pelastukseen. He saa vaan kokea sen, kuinka Jeesus on Jumalan poika, joka pois otti maailman synnin. Ja he saa täällä helposti Jumalan sanan käsiinsä. Jos mietitään näitä muslimimaita, mitkä on monet suljettuja maita ja missä kristittyjä vainotaan, heidän on äärimmäisen vaikea, jos muslimi siellä tulee uskoon Jeesukseen, heidän on tosi vaikea saada raamattua omalla kielellä käsiinsä. Koska siellä yksinkertaisesti on niin vähän raamattuja arabian ja farsia, amhara ja kurdin kielellä, koska jos siellä raamattuja löytyy, nehän poltetaan heti tietenkin pois, kun se on vääräuskoisten kirja muslimien mielestä. Niin siellä on vaikea saada raamattuja käsiin. Mutta kun nämä pakolaiset tulee tänne Suomeen, niin täällähän niille on kaikki tyrkyttämässä koko ajan uutta testamenttia käteen ja kaikkia traktaatteja ja arabiankielisiä raamattuja. Ne saa niitä kasapäin täällä. Halleluja! Eikö mahtavaa? Ne oikein niin kuin ympäröidään rukouksilla, rakkauden teolla ja Jumalan sanalla ja sillä hengellisellä ilmapiirillä, mikä Suomessa on. Ja vaikka Suomessa riehuukin tämä homma-avioliitto liike ja tällaiset niin kuin maallistuminen ja paljon niin kuin pahaakin tapahtuu, niin kuitenkin täällä on valtavasti uskovia, jotka elää Pyhän Hengen täyteistä elämää, jotka jatkuvasti rukoilee Suomea, ja Euroopan ja Israelin puolesta. Täällä on hereillä olevia seurakuntia, jotka rakastaa täysillä Jeesusta ja tykittää rukouksissa menevää. Ajatelkaa, kun nämä muslimit Jumala tuo tänne näin. Tuhansia muslimeita, jes! Vaikka tulisikin joukossa joitain terroristeja, jotka joskus tulisi jonkun puukon kanssa tuosta ovesta sisään kokoukseen, se ei olisi tosiaankaan kivaa, niin pääasia, että paljon arabeja pelastuu. Ja me saa olla siinä mukana. Eikö valtava etuoikeus? Ja siellä muslimimaissa, kun ihminen tulee uskoon, niin heti hän joutuu vainotuksi. Ja heitä tapetaan ja kiutetaan ja muuta. Ja täällä kun he tulee uskoon, niin kukaan ei kiuta heitä. Halleluja! Kukaan ei vainoa heitä. Ehkä se oma perhekunta saattaa vainota täälläkin, mutta ei kuitenkaan valtion tasolla ainakaan vainota ja sillä lailla. Jotenkin se ilo, mikä Jumala laski eilen mun sydämeen, kun tultiin sieltä lääkärin reissulta kotiin, niin mä olin aivan niin kuin hyvä, että pystyin autoon ajaa, kun mä olin niin iloinen näiden turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten puolesta. Jotenkin niin kuin musta tuntuu vaan, että taivaisella on erityinen suunnitelma arabeille ja palestiinalaisille tässä lopun ajan herätyksessä. Me tiedetään, kuinka nämä lopujen tapahtumat ja Jeesuksen paluu maan päälle linkittyy Israelin ja juutalaisen kansan pelastumiseen näihin kohtaloihin, Jerusalemin tilanteisiin. Ja kun Jumala antaa arabikansan muslimien ja palestinalaisten keskelle oikein väkevä herätyksen tässä lopun ajan herätyksen loppuvaiheessa, niin se on kuulkaa mahtavaa. Ja me saadaan rukouksilla olla vaikuttamassa siihen, että nämä muslimitkin, jotka tunnistaa Jeesuksen profeettana, niin oppii myös tietämään, että Jeesus ei ole pelkästään profeetta, vaan hän on myös ylipappi, joka sovitti kansansa synnit. Ja hän on sen lisäksi myös kuningas, joka tulee hallitsemaan Jerusalemista käsin koko maailmaa ja tuomaan rauhan maan päälle. Meillä on ilo sanoma levitettävänä ja me saadaan kertoa hyvää uutista eteenpäin. Meillähän alkoi Alajärvellä nyt Vapaaseurakunnassa tämä puolen vuoden mittainen rukous- ja evankeliointikampanja, jossa meillä on tarkoitus puolen vuoden aikana rukoilla kaikkien Alajärven, Lappajärven, Vimpelin ja Vetelin kaupungin ja kunnanosien ja sivukylien puolesta.
Meillä on tarkoitus myös lähettää evankeliointitiimit kaikille sivukylille näillä neljällä paikkakunnalla puolen vuoden aikana. Ja me ollaan aivan liekeistä tästä ja ihan innoissaan. Ja mä huomaan, että myös eräs taho, paholaisen leiri, on huomioinut tämän meidän kampanjan, koska tämä hengellinen painostus, mitä tällä viikolla on ollut, niin eihän tällaista ole ollut moneen vuoteen vastaavan tasosta kuin mitä nyt on ollut. Että kyllä niin kuin, nyt niin kuin hengellisessä ilmapiirissä rytisee, kuulkaa. Siellä menee Pasi panssarivaunut hengellisesti ja Jumalan valtakunnan lippu on niin korkealla liehuu, että niin kuin vihollinen on ihan kauhuissaan ja hampaat kalisee sillä, että juoksee karkuun niin kuin pääsee järviseudulta. Jumalan valtakunta on tullut meidän keskelle ja sinä ja minä saadaan olla levittämässä sitä rukouksien kautta ja ilosanoman viemisen kautta. Ja täytyy sanoa, että Jumala on huumorintajuinen tyyppi. Facebookissa, internetissä, kun mainitsin tästä meidän rukous- ja evankeliointikampanjasta, niin heti alkuviikosta, kohan se oli vai puolivälisviikko, niin helluntai-seurakunnastakin oli kommentoitu sinne viestiketjuun, että meiltä lähtee kadulle evankelioimaan Alajärven keskustaan juuri niille alueille, minkä puolesta rukoilette tällä viikolla. Meiltä lähtee tiimi evankelioimaan, että tavataan APC:llä. Mä ajattelin, hallelujaa! Yes. Ei ole pieni vapaaseurakuntakaan niin turhaa olemassa, kun hellarikki innostuu. Kiitos Jumalalle. Aamen. Luterilaiset on saanut meidät ihan liekkeihin, kun siellä on niin huipputyypit. Ensin luterilainen kirkko sytyttänyt vapislaiset ja sitten vapislaiset sytyttää hellarit ja hellarit sytyttää sitten lestadiolaiset. Meillä on sellaiset bileet täällä kohta, että ei mitään rajaa oikeasti. Aivan mahtavaa. Tätä on Jumalan valtakunta. Ei ole kyse meidän jostain omasta jutusta, vaan kyse siitä, että Jeesus tulee tunnetuksi ja Jumalan valtakunta leviää. Ja tämä on jotain älyttömän hienoa. Hebrealaiskirja luku 12 jae 22. Täällä kerrotaan meille mahtavasti siitä, mikä Jeesuksen rooli on uuden liiton välimiehenä ja perustajana. Ja muutenkin rohkaisevia jakeita. Hebrealais 12, 22. Te sitä vastoin olette tulleet Sionin vuoren ja elävän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin, kymmenien tuhansien enkelien ja juhlajoukon luo. Esikoisten seurakunnan luo, niiden, joiden nimet ovat kirjoitettuina taivaissa. Jumalan luo, joka on kaikkien tuomari, ja täydellisiksi tulleiden vanhurskaiden henkien luo. Ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen luo, ja vihmontaveren luo, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Raamattu sanoo meille, että Aabelin veri huusi kostoa hänen kuolemansa jälkeen. Aabel eli puhtaan Jumalan tahdon mukaisen elämän, mutta hänet surmattiin. Ikään kuin marttyyri kuoleman kautta hän kuoli, hänen veljensä surmasi hänet kateuden tähden. Ja niinpä Aabelin veri huusi kostoa sitten sieltä maasta. Mutta Jeesuksen veri ei huuda kostoa meille, vaan mitä Jeesuksen, meidän suuren profeettamme ja ylipappimme veri huutaa. Isä, anna niille minun rakkaille lapsilleni anteeksi, sillä vaikka he vähän välillä tunaroivat, niin he ovat minun rakkaita lapsia. Eikö mahtavaa? Samalla tavalla kun mä annan mun leopoille anteeksi, kun se tekee jotain kiellettyä, niin samalla tavalla ja vielä paljon enemmän meidän taivaallinen Isä antaa meille meidän syntimme anteeksi, koska Jeesuksen veri ei huuda meille kostoa, vaan anteeksi antoa. Jae 23 on myös aivan järjettömän hieno. Olette tulleet täydellisiksi tulleiden vanhurskaiden henkien luo. Eikö mielenkiintoinen toi jakeen loppu? Vanhurskaiksi, ei kun hetkonen. Täydellisiksi tulleiden vanhurskaiden henkien luo. Monesti meistä uskovistakin varmaan tuntuu siltä, että me kyllä uskotaan se, että me ollaan vanhurskaita ja Jeesus on meidät vanhurskauttanut verellään, mutta silti tuntuu, että miten mä oon näin heikko ja huono ja epäonnistunut ja ei kerta kaikkiaan. Eikö musta yhtään parempaa ihmistä tule, vaikka kuinka yritän. Niin välillä tulee vähän sieltä, ei kerta kaikkiaan. Mutta sinä päivänä, kun me kuollaan, jos nyt keritään kuolla enää, jos Jeesuksen tulo viivästyy, niin sinä päivänä, kun me kuollaan, meidän henkemme tulee täydelliseksi ja vanhurskaaksi. Tai siis kyllä meidän henkemme on nyt jo täydellinen ja vanhurskas, kun Jeesuksen veri on meille tessy. Mutta sitten meillä ei ole enää tätä lihallisen, kirotun, syntisen ruumiin ongelmaa, vaan me saadaan sitten myöhemmin se ylösnousemusruumis, jossa enää syntiä ei ole, vaan joka on Jumalan tahdon mukainen, Jeesuksen kaltainen. Mutta jos se välivaihe meidän kuoleman välissä ja ylösnousemuksen välissä, ruumiin ylösnousemuksen välissä, silloin jo me olemme täydellisiksi tulleita
vanhurskaita henkiä Jeesuksen luona. Eikö mahtavaa? Munkin isoisä, joka kuoli elokuussa, niin hän on nyt Jumala edessä täydelliseksi tullut vanhurskas henki. Vau. Wow. Sitä päivää odotellessa. Peljätään Herraa ja tehdään hyvää ja julistetaan ilosanomaa syntiä anteeksi noista kaikille ihmisille. No sen lisäksi, että Jeesus on profeetta, niin hän on myös tosiaan ylipappi. Ja vanhassa testamentissa ylipappi kerran vuodessa vei vierasta verta sinne ilmestysmajan, Jumalan telttamajan kaikkein pyhimpään osaan. Ja tuo veri annettiin sinne kansan syntien sovittamisen tähden. Ja niin kansa sai sitten synnit anteeksi tuon uhrikaritsan veren kautta. Hebrealaiskirja luku 8 ja 9 kertoo meille hyvin perusteellisesti tästä uuden liiton ja vanhan liiton uhripalveluksesta ja niiden samankaltaisuuksista ja eroista. Ja mä en ajan säästämiseksi nyt luonnollisesti näitä kahta lukua tässä kokonaan käy lukemaan, vaan ainoastaan muutaman jakeen tuosta luvusta 9. Luku 9 ja jakeet 11 ja siitä jakeeseen 15. Mutta Kristus ilmestyi tulevan hyvän ylipappina, suuremman ja täydellisemmän majan kautta, jota ei ole käsin tehty ja joka ei ole tätä luomakuntaa. Hän meni ei pukkien eikä mullikoiden veren kautta, vaan oman verensä kautta kertakaikkisesti kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Jos kerran pukkien ja härkien veri ja hiehon tuhka saastuneiden päälle vihmottuna pyhittää ulkonaiseen puhtauteen, kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hänen joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaakaan meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Kristus on siis uuden liiton välimies. Hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikaisista rikkomuksista, jotta kutsutut saisivat luvatun iankaikkisen perinnön. Eli Jeesus ei vienytkään omaa vertansa enää sille Jerusalemissa olleeseen ilmestysmajaan tai temppelin kaikkein pyhimpään, vaan Jeesus kuolleista ylösnousemisensa jälkeen vei oman kalliin puhtaan verensä taivaassa olemaan Jumalan pyhäkköön, Jumalan valtaistuimen edelle eteen. Ja siellä tuo Jeesuksen veri on ikuisesti ja se todistaa, että sinut ja minut on vanhurskautettu ja puhdistettu ja pyhitetty kertakaikkisesti Jeesuksen ainoalla uhrilla. Aika mahtavaa, aika mahtavaa. Jeesus on meidän todellinen hyvä ylipappimme. Jeesuksen pappeuden luonne on myös hyvin merkillinen ja mielenkiintoinen. Hebrealaiskirjeessä useissa kohtaa meille kerrotaan, että Jeesuksen pappeus ei ole leeviläistä pappeutta, jota siis vanhassa liitossa oli myös ylipapin pappeus ja tuo syntien sovitus veri ilmestysmajassa kaikkein pyhimmässä. Jeesuksen pappeus ei ole Leevin heimosta, vaan Jeesus on noussut Juudan heimosta profetioiden mukaisesti. Jeesuksen pappeuteen sen lisäksi, että se on Juudan heimon pappeutta, ja Juudahan on hebrealainen miehen nimi, joka tarkoittaa, hän ylistää Herraa. Vau, wow, aika hieno nimi. Jehuda, hän ylistää Herraa. Jeesuksen pappeudesta sanotaan myös, että se on iankaikkista Melkisedekin pappeutta. Hebrealaiskirjeessä muun muassa luku 5 ja 6 sanoo seuraavalla tavalla. Hebrealaiskirje 5:6. Ja toisessa kohdassa hän sanoo, sinä olet pappi iankaikkisesti Melkisedekin järjestyksen mukaan. Luku 5 ja 10 jatkaa. Häntä Jumala kutsuu ylipapiksi Melkisedekin järjestyksen mukaan. Ja on myös monta muuta kohtaa hebrealaiskirjeessä, jossa puhutaan tästä Melkisedekin pappeudesta. Mutta jo vanhassa testamentissa on profetia psalmissa 110, kruunajaispsalmissa profetia tästä samaisesta asiasta. Psalmi 110 ja jae 4 sanoo näin profeetallisesti. Herra on sanonut eikä muuta mieltään, sinä olet pappi ikuisesti Melkisedekin järjestyksen mukaan. Ja noin jakeet 5-7, jos on raamattuja auki, niin
Siinähän ne kuvaa hyvin sitä, mitä tulee tapahtumaan tuossa lopun aikojen sodassa, kun kaikki kansat nousee Israelia vastaan ja Jeesus ja me yhdessä tulemme maan päälle jälleen takaisin Öljymäelle, Jerusalemin itäreunalle ja alkaa tuhatvuotinen rauhan valtakunta, mutta sitä edeltävät jakeet 5-7. Herra on sinun oikealla puolellasi, hän murskaa kuninkaat vihansa päivänä. Hän tuomitsee kansojen keskuudessa, maa on täynnä ruumiita, hän murskaa päitä laajalti maan päällä. Hän juo purosta tien varrelta, sen tähden hän kohottaa päänsä. Aika hurjaa settiä, mutta näin se tulee menemään. Ne, jotka nostavat kantapäänsä Jumalan voideltua vastaan, niin kuin Raamattu sanoo, niin heille käy sitten huonosti, jos he ei parannusta tee ennen kuin Jeesus saapuu perustamaan rauhan valtakuntaa. Jeesus on siis iankaikkinen Melkisedekin pappi. Hänen pappeutensa on ikuista Melkisedekin pappeutta. Mitä tämä Melkisedekin pappeus sitten oikein tarkoittaa? Melkisedek on hebreankielinen sana, joka tarkoittaa vanhurskauden kuningasta. Wow, eikö makeeta, hieno. Jeesus on vanhurskauden kuningas ja hänen ansiostaan myös meistä tulee noita täydelliseksi tulleita vanhurskaita henkiä, jotka saavat Jeesuksen toisen tulemuksen aikana maan päälle, saavat nousta ruumiillisesti kuolleista ja saamme muuttua Jeesuksen kaltaisiksi, jolloin olemme kuin enkelit taivassa, emmekä enää syntiä kykene tekemään, sillä Jumalan siemen pysyy meissä ja se varjelee meitä, niin kuin Johanneksen kirja sanoo hyvin selkeästi. Jeesus on siis vanhurskauden kuningas ja hänen pappeutensa on ikuista pappeutta. Eli toisin sanoen, se, että Jeesus kerran kuoli ristillä, riitti ikuisesti sovittamaan meidän synnit, lunastamaan meidät Jumalan lapsiksi kaikista meidän rikkomuksistamme. Ja sitähän myös tämä ehtoollispöytä meille julistaa ja juhlistaa, että Jeesuksen veren kautta meistä on tehty Jumalalle kelvollisia, otollisia Jumalan lapsia. Mä skippaan nyt muutaman raamatun jakeen, minkä meinasin lukea, että tämä ei turhaan pitkity liiallisesti, mutta voitte illalla sitten sähköpostista kurkkailla noin loputkin raamatun viittaukset. Roomalaiskirja luku 10 jae 9-11 sanoo meille seuraavalla tavalla. Ja tämä on sitten niin rohkaiseva raamatun kohta, että ei paljon rohkaisevampaa voisi enää löytyäkään. Jos sulla joskus on sellainen huono päivä, että tuntuu, että ei tästä mitään tule ja minusta ei ole mihinkään ja kaikki muut on mua parempia uskovia ja minä en kelpaa muuta kuin tuota itsesäälin laaksoihin lillumaan, niin luepas nämä jakeet, niin kyllä rupee elämä voittamaan. Roomalaiskirja 10:9-11. Roomalaiskirja 10:9-11. Jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka uskoo häneen, joudu häpeään. Yksinkertaista, selkeätä Jumalan sanan lupausta. Jos vain suullasi tunnustat, että Jeesus on Herra, ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, sinä olet pelastunut. Ei ole vaikeita, eihän ole. Mulla on ilo sanoma teille, jotka ette oikein koskaan, tai siis en mä tiedä, oletteko te osannut nämä kaikki vanhan kirkon uskonnon tunnustuslitaniat ulkoa. Minä en ole osannut koskaan, ja pappiskoulussakin, niin mä en meinannut millään oppia niitä. Nipin napi apostolisen uskon tunnustuksen, jos sitäkään ees. Mutta sekin vähän tihkaisee välillä ja menee vähän rivit sekas. Siis nehän on ihan sinänsä hauska idea tehdä uskon tunnustus, että siinä meidän usko niin kuin selkeästi sanoin ilmaistaan lyhyesti ja ytimekkäästi. Ihan hyvä idea kirkkoisilla on ollut tehdä uskon tunnustukset. Joo, pisteet heille vaan siitä. Mutta vaikka et osaisi yhtään uskon tunnustusta edes niin kuin ulkomuistista, niin se ei estä sinun taivaaseen pääsyä. Vaikka et Nikea Konstantinopolin uskontunnustusta osaisit yhtään riviä ulkoa, niin halleluja. Jos osaat sanoa, että Jeesus on minun Herrani, ja jos osaat sanoa, että minä uskon, että Jeesus nousi edes haudasta, sinä olet pelastuva. Eikö ole yksinkertaista? Ei sanota, että jos sinusta tuntuu siltä, että nyt pyhä henki virtaa sinun joka solussasi, niin on asiat hyvin ja näin. Ei sanota, että no niin just, ei ole kiinni tunteista. Jos tunnustat, että Jeesus on Herra ja hän on noussut ylös kuolleista, olet pelastua. Yksinkertaista, lapsen kaltaista. Joten luotetaan Jumalan sanaan ja toimitaan sen mukaan.
Kolmas ja viimeinen asia Jeesuksen tehtävästä. Jeesus on siis profeetta, ylipappi, mutta hän on myös kuningas. Matteus 2.1.6 avataan seuraavaksi. Matteus 2.1.6. Matteus 2.1.6. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, Jerusalemiin tuli idästä tietäjiä. He kysyivät, missä on se äskettäin syntynyt juutalaisten kuningas? Me näimme hänen tähtensä nousevan ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitusta. Sen kuullessaan kuningas Herodes pelästyi ja hänen kanssaan koko Jerusalem. Hän kutsui koolle kaikki kansan ylipapit ja kirjanoppineet ja tiedusteli heiltä, missä Kristuksen oli määrä syntyä. He sanoivat hänelle, Juudean Betlehemissä, sillä näin on kirjoitettu profeetan kautta. Sinä Juudan maan Betlehem, et suinkaan ole vähäisin Juudan ruhtinaiden joukossa, sillä sinusta on lähtevä hallitsija, joka kaitsee minun kansaani Israelia. Yes. Ensimmäisessä tulemuksessaan maan päällä Jeesus täytti siis profeetan ja ylipapin tehtävät. Ja nyt kun Jeesus on tulossa toista kertaa maan päälle hyvin pian, hän tulee ottamaan kuninkuuden haltuunsa. Hän tulee kaitsemaan kansaansa Israelia Jerusalemista käsin Israelin ja juutalaisten kuninkaana, meidän Herranamme ja pelastajanamme. Johannes 18.33 ja 38 on viimeinen jaejakso, jonka luen tähän loppuun vielä, ennen kuin ruvetaan sitten siirtymään tuota ehtoollista kohti. Johannes 18.33 ja 38. Silloin Pilatus meni takaisin palatsiin, kutsui Jeesuksen luokseen ja kysyi häneltä, oletko sinä juutalaisten kuningas? Jeesus vastasi, sanotko tämän omana ajatuksenasi, vai ovatko muut sen sinulle minusta sanoneet? Pilatus vastasi, olenko minä juutalainen, oma kansasi ja ylipapit ovat luovuttaneet sinut minulle, mitä olet tehnyt? Jeesus vastasi, minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Jos kuninkuuteni olisi tästä maailmasta, palvelijani olisivat taistelleet, ettei minua olisi annettu juutalaisten käsiin. Minun kuninkuuteni ei kuitenkaan ole täältä. Pilatus sanoi hänelle, sinä siis kuitenkin olet kuningas. Jeesus vastasi, itse sinä sanot, että minä olen kuningas. Sitä varten olen syntynyt ja tullut maailmaan, että todistaisin totuuden puolesta. Jokainen, joka on totuudesta, kuulee minun ääneni. Pilatus kysyi hänelle, mikä on totuus? Pilatus kysyi häneltä. Jeesuksen kuninkuus ei ole maan päältä, vaan se on taivaasta. Jeesus ei tullut rakentamaan maan päälle jotain uutta, suurta, uskonnollista viritelmää, eikä Jeesus edes tullut perustamaan mitään uutta uskontoa maan päälle, vaan Jeesus tuli tuomaan taivasten valtakunnan, Jumalan valtakunnan maan päälle. Jeesus tuli maan päälle tuomaan meille pelastuksen ja yhteyden taivaan Isän kanssa. Ja siinä suhteessa tämä kristiusko onkin niin ihmeellinen asia, kun tämä ei ole ollenkaan uskonto, niin kuin toiset uskonnot maailmassa, vaan tämä on henkilökohtainen rakkaussuhde Isän ja Pojan ja Pyhän kanssa, Jeesuksen Kristuksen kanssa, joka kuoli meidän syntiemme tähden, että me voisimme pelastua. Eli tuo taivaan valtakunta, Jumalan kuningaskunta, tulee siis maan päälle. Ja Jeesus on tuon kuningaskunnan kuningas. Ja sinä ja minä saan olla levittämässä ilosanomaa siitä, että kuningas on palaamassa takaisin. Jee, mahtavaa. Väärät kuninkaat laitetaan syrjään ja sivuun. Ensimmäisenä antikristus tökätään kumoon, sitten kun Jeesus saapuu. Ja sen jälkeen alkaa taivasten valtakunnan todeksi tulo maan päällä tuhatvuotisessa valtakunnassa oikein voimallisella tavalla. Ja sinä ja minä saamme olla tuossa tuhatvuotisessa Messiaan rauhan valtakunnassa mukana. Jeesus tuli, että kaikki tulisivat tuntemaan totuuden ja pelastuisivat, pääsisivät Jumalan valtakuntaan mukaan. Me saadaan nyt jo kokea esimakua Jeesuksen kuninkuudesta ja Jumalan valtakunnan todellisuudesta. Kun me nähdään, kun sairaita paranee, kuolleita herää, rukousvastauksia pukkaa, sidotut saa vapauden, johdatusta tulee ja syntiset saa armon. Me saadaan nähdä, kuinka Jumalan valtakunta jo ilmenee meidän keskellämme. Jumalan valtakunta on ihmeellisen monikerroksinen asia. Jumalan valtakunta vaikuttaa nyt jo meidän sydämessä ja meidän keskellä Pyhän Hengen kautta. Mutta kuitenkaan Jumalan valtakunta ei kaikessa laajuudessaan
vielä ole tullut, vaan tuhatvuotisessa valtakunnassa, Messiaan rauhan valtakunnassa, joka pian tulee, sinä aikana Jumalan valtakunta näkyy voimallisesti maan päällä. Mutta silloinkaan Jumalan valtakunta ei ole vielä tullut täydessä voimassaan, vaan vasta esimakuna maan päälle. Vasta siinä hetkessä, kun Jumala luo uuden taivaan ja uuden maan, ja uusi Jerusalem laskeutuu maan päälle, siis uuden maan päälle. Siis ei Helsingin päälle, vaan uuden maapallon päälle. Niin sinä päivänä Jumalan valtakunta täysin on lopullisesti ihmisten keskellä. Jumalan maja on ihmisten keskellä. Jumala pyyhkii meidän silmistämme kaikki kyyneleet. Ei ole enää kuolemaa, ei sairautta, ei tuskaa, ei murhetta, eikä eroa, eikä mitään pahaa. Sillä kaikki entinen on mennyt. Ja silloin Jumalan valtakunta täydellisesti hallitsee kaikkea. Ja me saamme olla ikuisesti siellä mukana. Ja silloin emme enää voi edes langeta syntiin, vaan saamme olla aina puhtaita, täydellisiä Jumalan läsnäolossa. Sen tähden, että meidän Herramme Jeesus täytti profeetan tehtävänsä loppuun asti, täytti ylipapin tehtävän viemällä verensä taivaisiin Isän eteen ja tulemalla kuninkaaksi hallitsemaan iankaikkisesti, yhdessä Isän ja Pyhän Hengen ja meidän kanssamme. Olemme aika etuoikeutettuja, Jumalan valtakunnan kansalaisia. Rukoillaan vielä yhdessä tähän väliin ja sitten velimatti saa tulla johtaa meitä eteenpäin. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sinä olet paras profeetta, mitä meillä on koskaan ollut. Sinä opetit meille, millainen Isä on ja millainen Jumalan valtakunta on. Mutta et pelkästään opettanut, vaan toimit myös Jeesus ylipappina vuodattamalla oman puhtaan veresi ristillä ja viemällä sen Isän luokse taivaaseen, että me saisimme syntimme anteeksi. Kiitos Jeesus siitä, että meidän ei tarvitse kenenkään yrittää itseämme parannella jotenkin kelvollisiksi uskoviksi, vaan Jeesus, sinun veresi kun puhdistaa, niin se puhdistaa sitten perusteellisesti. Ja ei jää mitään syntiä eikä syyllisyyttä sen verenpesun jälkeen meihin enää, Herra. Kiitos siitä, että sinun armosi muuttaa meitä, sinun armosi kasvattaa meitä niin, että me saamme hyljätä jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja vaeltaa puhtaasti ja Jumalaa peljäten tämän muukalaisuutemme aika maan päällä. Jumala hengen voimassa rakastaa Jumalaa yli kaiken ja opetelle rakastamaan lähimmäistä niin kuin itseämme. Herra, kiitos siitä, että sinä olet meidät valinnut ja kutsunut ja me olemme sinun ikuisesti, Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet myös ylipapin ja profeetan tehtävän lisäksi kuningas, Jumalan valtakunnan ikuinen kuningas, ja sinulle kuuluu kaikki valta ja voima ja ylistys ja palvonta. Herra, kiitos siitä, että sinä tulet maan päälle ja sinä tuot rauhan valtakunnan tuhanneksi vuodeksi, ja ihmiset saavat nähdä, miten hyvää elämä olisi voinut olla maan päällä, jos ei olisi syntiin lankeemusta tullutkaan. Mutta kiitos Jeesus siitä, että sä et vaan ikään kuin näytä meille, että kattokaa nyt, että näin hyvin asiat olisi voinut mennä, jos ette olisi mokannut ja tehnyt syntiä. Vaan Herra, sinä myös luot uuden taivaan ja uuden maan ja uusi Jerusalem laskeutuu sinne ja saamme siellä olla ikuisesti sinun kanssasi. Sinä oikeasti korjaat kaiken ja asetat kaiken ennalleen, etkä pelkästään ennalleen, vaan luot kaiken ihan kokonaan uusiksi, kun se viimeinen päivä koittaa. Herra, kiitos siitä, että kun sinä luot uudeksi, niin sitten menneitä enää ole, eikä ne nouse enää mieleen. Ne emme enää murehdi ja harmittele, että voisiko maan päällä, kun sitä ja tota tapahtuu, ja voi harmi, harmi. Vaan sinä päivänä kaikki kyyneleet on meidän silmistä pyyhitty pois. Aivan samalla tavalla kuin mä oon mun leopojalta kuumeisena, kun se on ollut kipeä, niin se on itkenyt oikein, kun se on ollut niin huono. Olen saanut pyyhkiä siltä kyyneleitä ja pitää sylissä silittää lempeästi päätä ja poskia. Niin samalla tavoin taivaissa sinä viimeisenä päivänä pyyhit meiltä jokaiselta henkilökohtaisesti kaikki kyyneleet pois. Poistat kaiken sairauden ja vaivan, kaiken kuolema ja synnin ja ahdistuksen ja tuskan. Ja saamme olla täysin vapaita, ikuisesti, Jeesuksen Kristuksen, Jumalan ainoan pojan, pyhän nimen ja veren kautta. Herra, jää siunaamaan meitä. Kiitos tuosta ihanasta etuoikeudesta käydä kohta yhdessä ehtoista viettämään. Ja juhlia sitä, Jeesusta, sinä valmistit meille pelastuksen. Ylistys Jeesus sun nimellä. Aamen. Tulkoon Jumalan valtakunta.